Moi. Mä freestylaan taas. Tervetuloa meikäläisen sohvan nurkkaukseen. Mä otin mulle tämmöisen ihanan juoman tähän, joka on vähän tämmönen kusenvärinen, mutta jotta tää ei kuulosta ihan semmoiselta kuivasuulta, niin rukitään tässä samalla. No free promo. Se jääköön mysteeriksi, että mitä juodaan. Mutta mulla on, mä sanoin, että mä freestylaan, mutta mulla on semmoinen niinku aihe, mistä mä haluaisin jutella, joka on menestys. Ja menestyksen määrittely uudestaan ja menestyksen tavoittelemisen lopettaminen, kind of. Mä tein vähän opiskelua. Mulla on tämmönen vihko nimeltä Better Me Josefina, jonka mä aloitin. Mä aloin kirjoittaa tätä viime vuonna. Kun ahdisti, tää oli mulla vähän sellainen ahdistuspäiväkirja. Sitten tuli vähän päiväkirja ja nyt mä opiskelen siellä. Niin mä kirjoittelin tänne tossa viikko 2 sitten vähän silleen researchia menestyksestä. Ja mä ajattelin vähän niitä jakaa. Kuten sanoin, mä oon tehnyt vähän researchia, mutta tää ei ole nyt niinku suunniteltu. Mulla ei ole mitään vastauksia, nämä on ajatuksia. Syy minkä takia, itse asiassa ennen kuin mennään vielä asiaan, niin mä kuvaan etukameralla, koska viimeksi kun mä kuvasin, niin mulla loppui koko ajan muisti kesken, niin mä poistin äsken 70 gigan eestä videoita. Ja ne oli vaan joltain vuoden ajalta, which is insane. Niin musta tuntuu, että mun pitäisi mun vapaa-ajalla tehdä enemmän myöskin 70 gigaa lähti silleen noin. Tai aika paljon. Niin jos sä nyt katkee kesken, niin that's insane, mutta sen takia mä kuvaan etukameralla, että mä näen koko ajan, jos se katkee. Jos mikki ei toimi myöskään, mä en tarkistanut. Niin hei, sit se on vaan tämmönen asuste. Mutta mennään asiaan. Syy, minkä takia mä haluan avata ajatuksia tosta menestyksestä, on koska mä tietyllä tavalla koen, että mä löysin semmosen niin kuin onnen ja rauhan mun elämään, kun mä lopetin menestyksen tavoittelemisen. En täysin, mutta tavallaan se, että se ei ollut mulle semmoinen prioriteetti enää. Musta tuntuu, että pitkään se oli semmoinen jonkunlainen elämän tarkoitus, jota niin kuin, mä en ihan täysin allekirjoita, mutta semmoinen, että huomas pääntyneensä siihen, että okei, nyt tehdään ja nyt sit pitää tehdä ja kaikki muutkin tekee tässä, että tuntui vähän niin kuin, että päätyi semmoiseen juoksukilpailuun ehkä. Ja sitten kun mä koen, että mä oon vähän niin kuin lopettanut sen ajatuksen, että mä oon juoksukilpailussa, vaan että juoksee omalla tahdilla ja silloin kun siltä tuntuu vähän niin kuin, tää on vaikea selittää. Niin, mutta mä koen kuitenkin, että se toi mun elämään tosi paljon onnea muista lähteistä. Se toi mulle paljon mielen rauhaa, koska mä en kokenut, että mulla on koko ajan kiire jonnekin. Ja niin, mä koen, että se toi mulle rauhaa. Sitten mä olin silleen, että okei, että mua kiinnostaa toi ihan hirveästi, että tavallaan tieteellisesti, että mistä se johtuu. Niin sitten mä ajattelin, että mä vähän opiskelen. Niin mä vähän opiskelin. Älkää ottako tätä nyt minään Googlena, mutta ensimmäinen on siis Googlen määritelmä. Eli mä kirjoitin, että mitä tarkoittaa menestys. Ja tähän tuli, että menestys tarkoittaa tavoitteiden onnistunutta saavuttamista. Boom. Liike-elämässä esim. Taloudellinen menestys, ja se on lähes sama kuin kilpailukyky. Toi on ehkä se, mitä mä tarkoitan sillä juoksukilpailulla. Että tuntuu, että yhtäkkiä mä oon semmoisessa kilpailussa, ja tavallaan mitä parempi sä oot siinä kisassa, niin sitä menestyneempi sä oot. Miksi mun kädet torisee? Jännittääks mua? Mua ehkä vähän jännittää. Mutta menestys tarkoittaa tavoitteiden onnistunutta saavuttamista. Make sense. Mä laitoin myös mun Instagram-boksiin. Fuck. Mä oon kirjoittanut ne ylös. No, mutta mä kirjoitin myös mun Instagramiin siis semmoisen, että mitä tarkoittaa menestys sulle. Ja moni kirjoitti sinne, että onnistumista. Samaa mieltä. Sitten mä kysyin Googlelta, että mitä tarkoittaa menestynyt henkilö, mikä on sen määritelmä. Ja tää sanoo, että henkilö, taho tai asia, joka on saavuttanut asettamansa tavoitteet tai saaneet hyviä tuloksia jollakin elämänsä tai toimintansa osa-alueella. Mä allekirjoitin tosta ton sanan asettamansa, koska mun mielestä oli mielenkiintoista se, että siinä puhutaan, että se on niin kuin sen henkilön, tahon tai asian itse asettama tavoite.
Palaan siihen kohta. Tai saaneet hyviä tuloksia jossakin elämänsä tai toimintansa osa-alueella. Boom, makes sense. Sitten, nyt tulee molempi asia, joka oli nämä 2 erilaista menestystä. Ensimmäinen on perinteinen tai ulkoinen menestys. Usein yhteiskunnallisia saavutuksia, kuten ura, varallisuus, vaikutusvalta tai kilpailukyky. Tämä on mun mielestä se, mitä mä ajattelen, että monet ihmiset ajattelee menestyksestä. Saavutukset, niin kuin uralla, taloudellisesti varallisuus, vaikutusvalta tai kilpailukyky. Musta tuntuu, että monella toi on se ajatus menestyksestä, ja musta tuntuu, että tämä on se, minkä tavoittelemisen mä tietyllä tapaa lopetin. Mä koen, että, niin mä kirjoitin tuohon itse, että tämä on semmoinen, mikä usein näkyy ulos. Eli ura, missä sun saavutukset, miten sä jaat niitä, mitallit, ylennykset, elämäntyyli, niin kuin vaikka rahallisesti, kilpailukyky ihan silleen, jos sä voitat jossain, niin mä koen, että tää on se, missä mä oon vähän niin kuin rauhoittunut, koska mä koen, että mä oon jo menestynyt mun uralla, ja tavallaan aina voi tehdä enemmän, mutta aina ei tarvi koko ajan tehdä enemmän, vaan on myöskin hyvä olla sille, hei, tässä on itse asiassa hyvä. Varallisuus. Musta tuntuu, että semmoinen, niin kun mä oon myöskin, en ole kasvanut niin kuin missään suuressa rahassa ja on elänyt myöskin semmoista niin kuin hyvää köyhyyttä elämäni aikana, niin sitten tavallaan jossain kohtaa tuli semmoinen, että okei, että nyt kun tätä rahaa tulee, niin sitten sitä pitää myöskin tehdä, josta voi tulla helposti semmoista tyytymättömyyttä siihen, mitä on jo. Se on mun mielestä inhottavaa se. Vaikutusvalta. Musta tuntuu, että mäkin työssäni on päätynyt semmoiseen pisteeseen, että tai onkin opetustilanteessa, että sä oot siellä yksin ja muut seisoo sitten siinä toisella puolella saliin, niin sekin alkoi niin kuin jossain määrin ahdistaa mua, ja musta tuntuu, että se oli se, minkä takia aluksi toi työ olikin vaikea, oli se, että on siinä vaikka yksin. Siinä on vaikutusvaltaa, totta kai, kun sä opetat ja oot semmoisessa auktoriteettiroolissa. Ja kilpailukyky. Että mä itse asiassa mä en edes tykkää kilpailla enää itse niin kuin tanssissa, mutta noi kaikki oli semmosia, että mitä mä sit olin silleen, niin kuin, että mä en halua, että näillä on niin iso vaikutus mulle. Sitten tulee tämä toinen, eli henkilökohtainen ja sisäinen menestys. Tarkoittaa omien arvojen mukaista elämää, hyvinvointia, onnellisuutta tai sitä, että ihminen on sujut itsensä kanssa. Mä nostan tolle kusisen lasin. Ihan hirveet. Nostan tälle lasin. Tämä on se, mitä mä koen, mikä vaihto musta tapahtui. Tietenkin mulla on myös urallisia tavoitteita ja tämmöisiä niin kuin perinteisiä ulkoista menestystä. Jokainen haluaa, mutta musta tuntuu, että mulla on niin iso niin kuin semmoinen halu tällä hetkellä nimenomaan tuohon henkilökohtaiseen ja sisäiseen menestykseen. Omien arvojen mukaista elämää. Musta tuntuu, että jokainen on varmaan jossain kohtaa ollut silleen, että tehnyt jotain valintoja, mitkä on ristiriidassa omien arvojen kanssa, tai myöskin ei välttämättä ole ihan täysin edes silleen kärryillä, mitä ne omat arvot voi olla. Tai se, että sanoo toista ja tekee toista. Voi olla semmoista ristiriitaa. Hyvinvointia. Mä itse asiassa tänään sanoin just salilla, shout out Saaga. Mä olin Saagan kanssa salilla ja sanoin, että vitsi musta tuntuu hyvältä, että kun mä katsoin itseni peilistä, niin musta tuntui, niin kuin, että vitsi, että mä näytän niin kuin hyvältä, tai mä näytän hyvinvoivalta. Ja kun mä niin kuin tunnen sen, ja sit musta tuntuu, että mä näin sen tänään myöskin jotenkin, tai semmoisen muistutuksen, niin nyt niin kuin viimeisen 1,5 vuotta mä oon tosi paljon pyhittänyt niin kuin hyvinvoinnille. Onnellisuutta, se on semmoinen, mihin mä oon myöskin antanut ihan sikana nyt aikaa, koska mä en halua menettää sitä enää. Ja musta tuntuu, että mä oon tosi onnellisessa paikassa tällä hetkellä. Ja viime vuonna, vähän päälle vuosi sitten, musta tuntuu, että mä ekaa kertaa sanoin sille aidosti niin kuin käsisydämellä, että nyt mä tunnen onnellisuutta ekaa kertaa aidosti. Ja se on semmoinen, että mä pidän sitä kuin kukkaa kämmenellä ja suojelen sitä mun loppuelämäni, koska mä en halua menettää sitä. Ja tohon menee sitten niin onnellisuus ja rauha yhdessä. Tai sitä, että ihminen on sujut itsensä kanssa. Musta tuntuu, että mä teen myöskin semmoista matkaa, ATM,
Ja myös parisuhde on vaikka semmoinen, mikä opettaa siihen tosi paljon, että niitä omia huonoja tapoja ja piirteitä, niin ne pitää jotenkin heittää naaman eteen, jos niistä haluaa oppia pois. Ja mä huomaan, että musta on paljon semmosia ajatusmalleja, niin kuin vaikka itseeni kohtaan, tai semmosia niin kuin vaikka luottamusongelmia tai mitä tahansa, missä mä haluan eroon. Ja tietyllä tapaa mä oon niin kuin sujut myöskin niiden kanssa, että ne on mulla, ja mä tiedän, missä monet asiat johtuu, ja musta tuntuu, että mä oon just vaikka esimerkiksi niin kuin ulkonäöllisesti ala ole enemmän sujut itseni kanssa. Mä en omia taitoja samalla tavalla epäile sen takia, jos vaikka ei tuu tietty määrä ihmisiä mun tunnille, niin mä tiedän, että se ei ole henkilökohtaista, ja jotenkin niin kuin, musta tuntuu, että mä alan olemaan tosi kivas paikas itseni kanssa. Ja tähän mä kirjoitin, että tämä on semmoinen, mikä ei välttämättä näy ulos. Ja nimenomaan semmoinen siis arvojen mukainen elämä, hyvinvointi, onnellisuus ja että on sujut itsensä kanssa, niin se ei välttämättä ole ulos näkyvää, mutta se ei tarkoita, että se olisi tärkeää. Tai siis sehän on ihan hiton tärkeää. Mutta musta tuntuu, että mä isosti tein tommosen switchin siitä ulosnäkyvästä sisäiseen, perinteisestä ja ulkoisesta henkilökohtaiseen ja sisäiseen menestykseen. Tämmöisellä matkalla mä koen olevani itse. Sitten alkoi kiinnostaa lisää. Tämä oli mun mielestä ihana löytää noin 2 eri, että tavallaan mä silti tavoittelen menestystä, vaikka mä aikaisemmin sanoin, että mä lopetin menestyksen tavoittelemisen. Ei, kyllä mä edelleen tavoittelen. Ja tavoittelen tosi suuresti, mutta se on erilaista menestystä nyt. Mä tykkään siitä, että saadaan tolleen eri mitä oikein. Mä en edes muista, mitä kaikkea mä oon kirjoittanut. Jatketaan tällä freestyle-teemalla. Mä oon kirjoittanut tämmöisen lauseen. Menestyjät onnistuvat muita paremmin paineen alla, johtuen stressin hallinnasta. Stressi ei kuormita, kunhan ei pitkity. Miksiköhän mä oon kirjoittanut tämän? Onnistuvat muita paremmin paineen alla. Musta tuntuu, että mä oon myöskin itsestäni sanonut usein, että mä oon semmoinen, joka toimii hyvin paineen alla, mutta mä oon ihminen, joka kärsii ihan hirveästi stressistä. Niin stressin hallinta, ehkä mulla sit on ollut sitä, tai sit se on ollut semmoista mäskäämistä, että on ollut vaan semmoisessa juoksutilassa. Okei, toi lause ei tehnyt mulle nyt mitään, mutta luin sen. Sitten mä oon kirjoittanut sulkuihin tämmöisen, että mikä riittää, tavoitellaan koko ajan lisää ja isompaa ja seuraavaa, unohdetaan mitä ollaan tehty, läsnäolon puute. Very good. Ehkä se menee tuohon perinteiseen ja ulkoiseen menestykseen versus henkilökohtaiseen ja sisäiseen. Mutta sitten senpä kyllä sanoin, että mä oon vähän tommonen niin kuin malttamaton. Että sit vaikka kun mä aloin, niin kuin, olin sillä, että nyt mä haluan, niin kuin, no tässäkin lukee better me, niin sit musta tuntuu, että mä otin niin kuin tosi semmoiseksi työmaaksi, että nyt mä haluan olla parempi ihminen. Ja sit välillä musta tuntuu, että mä aloin käymään niin kuin ylikierroksilla samalla tavalla kuin vain jossain työjutuissa saattaisi sen takia, kun sitten on malttamaton, että kaikki kuitenkin vaatii aikaa. Joo, okei. Sitten, nyt tulee mielenkiintoinen. Mä löysin tämmöisen artikkelin, mä en kirjoittanut, kenen tää oli. Nice. Löysin Googlesta tämmöisen artikkelin, missä luki 10 keinoa menestyä paineen alla. Mä en kirjoittanut tätä sen takia, että mä oon silleen, miten mä voin nyt menestyä uudestaan. Ja tää on mulle niinku tämmönen to-do-listi, mutta mua kiinnosti tää, koska tossa oli niin hyviä pointteja ja tämmöisiä niinku elämänohjeita. Ei pelkästään nyt siihen, että haluaa vaikka urallista menestystä, vaan se voi olla myöskin sitä sisäistä. Mutta ensimmäisenä tässä on, että, ennen kuin mä menen. Mä olin kirjoittanut tuohon ylös, että tehtävä vertaa ennen versus nyt. Mä en tiedä, vertaanko mä tässä nytten, mutta jos kuuntelet, niin sä voit itsekin miettiä, että toteutuuko nämä sulla, ootko sä vaikka tehnyt jotain semmoista muutosta, että ennen se ei onnistunut, mutta nyt mä osaan, tai jotain, että missä sä voisit vaikka parantaa tulevaisuudessa. Näitä on 10. Ensimmäinen. Arvosta sitä, mitä sinulla on. Kortisoli laskee 23%, kun keskittyy siihen, mitä on. Musta tuntuu, että mä tosi paljon syyllistyin siihen, että aina miettii sitä seuraavaa, eikä osannut niin kuin pysähtyä tuulettaa niitä saavutuksia. Ja sitten samoin vaikka nytten, niin aina kun mä alan jotenkin spiruloimaan tai ahdistuun jostain, niin mä yritän miettiä silleen, että jos tämä mitä nyt on vietäisi pois, niin olisiko se hirveämpi asia kuin se, mistä mä stressaan. Ja luultavasti se aina on. Arvosta sitä, mitä sinulla on. Hyvä muistutus.
Toinen. Unohda mitä jos kysymys. Mä oon myöskin ihmisenä aika pelokas. Mä oon rohkea ja pelokas. 2 asiaa voi ottaa samaan aikaan. Mutta mä oon aika pelokas ja musta tuntuu, että sen pelon kanssa tulee usein se mitä jos kysymys. No en mä viitti, kun mitä jos tää menee huonosti. Ja sit harvoin se on sille, mitä jos tää menee vielä paremmin. Kysymys tohon, että kysymys lisää painetta, fokus ei ole ratkaisuissa. Se on totta. Siinä ei ole semmoista ratkaisuskeskeisyyttä. 3. Pysy positiivisena. Easy breezy. Lemon squeezy. Positiivisena pysyminen auttaa näkemään mahdollisuudet. Sehän on totta. 4. Ota irtiottoja myös kiireessä. En tehnyt ikinä. Tai sit jos ne irtiotot oli jotain, niin sit se oli joku semmonen extempore mennä ulos. Se ei ole irtiottoa mulle. Tai ei ollut silloinkaan. Mut joo, irtiottoja niin kuin muilla tavoilla. Tässä lukee edes mikrotaukoja. Mikrotauko on myös irtiotto. Auttaa aivojen palautumisessa. Kuinka paljon keskitytään aivojen palautumiseen? Aina puhutaan vaikka kehon palautumisesta, mutta aivojen palautuminen vaatii ihan samalla tavalla työtä. 5. Vähennä kofeiinin käyttöä. Tässä mä oon huono. Adrenaliini nousee ja se johtaa semmoisen taistele- tai pakennetilaan. Siitä me puhutaan kohta. Mun varmaan pitäisi vähentää kofeiinia. Tai ei varmaan, mä tiedän, että mun pitäisi. Ja välillä mä pystyn olemaan ilman myöskin. Se tuo mulle vähän väsärkyä, mutta mulla ei esimerkiksi ole siihen semmoista niin kuin addiktoitunutta suhdetta. Mun pitäisi välillä vaihtaa vaikka kahvi kofeiinittomaan. Se voisi olla kiva. 6. Muista syvän unen merkitys. Univaje nostaa stressitasoa. Girl. Uni on semmoinen, mitä mä en priorisoinut niin kuin ever. Ja sitten ihmetellään, että miten on niin kuin vaikea tehdä päätöksiä tai ei jaksa päiviä tai mitä tahansa. Tai kun stressaa. Duh, you're not fucking sleeping. 7. Katkaise negatiivinen itsepuhelu. Mä opettelen, mutta mä oon kehittynyt. Mä oon kehittynyt ihan sikana, mutta mä opettelen vielä. Pysähdy ja huomaa, kiinnitä huomio sanavalintoihin, vältä ei koskaan aina pahin tai huonoin sanoja, jne. Se on totta. Negatiivinen itsepuhelu se on tosi rumaa ja se vaatii jotenkin semmoista tietoisuutta, että siitä oppii pois. Ja esimerkiksi semmoinen just, että vaihtaa noin, että mä en osaa, niin vaihtaa vaikka siihen, että mä en osaa vielä, niin se antaa heti enemmän armoa siihen niin kuin sun kyvyille ja muuta. 8. Muokkaa näkökulmaasi. Suhteuta asiat isompaan kokonaiskuvaan, silloin stressitaso laskee. Ongelma yleensä pienempi, kun laittaa suurempaan viitekehykseen. Se on totta. Se on totta. Toi just mitä sanoin vaikka tuossa äsken aikaisemmin tosta... Mistä mä puhuin? Tosta jostain, varmaan toi arvosta mitä sulla on. Niin, että jos joku stressaa mua, sanotaan nyt vaikka... mikä kaunis liike. Sanotaan, että mua stressaa vaikka... mikäköhän mua nyt stressaisi? Eikö mä edes keksi, mikä mua stressaisi nyt? Kyllä mua stressaa moni asia. Mutta tavallaan, että jos mua stressaa nyt vaikka joku huomisen työjuttu, ja sitten mä mietin niin kuin, mikä toi oli? Muokkaa näkökulmaa, se suhteuta asiat isompaan kokonaiskuvaan. En mä haluaisi miettiä nyt. Ehkä mä en osaa antaa esimerkkiä. Mutta kun se laittaa isompaan kokonaiskuvaan, niin onko asia niin paha, että sen kannattaa antaa nostaa stressitasoja? Onko se semmoinen, mihin voit vaikuttaa? Joo, tämä oli hyvä. Muokkaa näkökulmaasi. 9. Tee hengitysharjoituksia. En osaa. Pitäisi harjoitella. Just puhuin mun yhdelle friendille Pinjalle, että tämä on semmoinen, minkä mä tiedän, ja esimerkiksi ihmisenä, joka kokee myöskin jonkun verran ahdistusta, niin tietää, että se hengittäminen auttaisi siihen. Tämä on semmoinen, mikä mun pitäisi masteroida ja opetella. Ja mä koen, että sen pystyy opettelemaan, niin mä tiedän, että musta on siihen. Mutta mä oon sanonut, että mä en osaa pisteen. Niin nyt mä otan sen pisteen pois ja laitan sen pilkun. Mutta olen valmis kokeilemaan. Hermosto rauhoittuu syvemmistä ja pidemmistä hengityksestä, niinhän se on. Se semmoinen, niin jännä, että sydän on
10. Viimeinen tästä listasta. Käänny tukiverkostosi puoleen. On aina parempi kysyä apua kuin jäädä jumiin, plus anna toiselle mahdollisuuden auttaa. Auttaminen on yksi kauniita rakkauden tekoja. Se, että joku auttaa, mutta että sä annat myös mahdollisuuden auttaa. Se on todella kaunis teko. Ja tämä korostaa myöskin sitä, että minkä takia se tukiverkosto on niin vitsin tärkeä, jotta se on semmoinen, minkä puoleen sä uskallat kääntyä ja sä tiedät, että ne on siellä. Tämä oli musta kiva lista. Ihan sama, minkälaista menestystä tavoittelet, mutta kaikki nämä on semmosia, mitkä mun mielestä tukee sitä kivasti. Sitten, mitäs mä oon kirjoittanut seuraavaksi? Mä oon kirjoittanut näin. On tosi ok muuttaa unelmia ja tavoitteita ns. Kesken kaiken. Mielenkiinto saa loppua, intressit vaihtua ja ei tarvitse päästä maaliin asti ennen kuin siirtyy seuraavaan. Allekirjoitan. Olenko pelännyt ajatusta, että vaikutanko epäonnistuneelta tai koenko itse epäonnistuneeni, jos joku ei mene maaliin? Olen ajatellut, ajattelenko noin nykyään? En. Ehkä täysin, ehkä jo vähän, en täysin. Mitä jos muut ajattelee, että epäonnistun tai floppasin, niin siihen, jos tiedät itse, mikä on sun koresyy suunnan vaihtamiselle, niin ihan sama, mitä joku muu kelaa. Varsinkin, kun et tule luultavasti kuulemaan sitä muilta kuin mielikuvituksena sun päässä. Ja vaikka kuulisit, niin kuule ekana sun totuus, sillä on eniten väliä. Oma totuus on tärkeä. Nice. Jos sä kuuntelet tätä, oot silleen, girl, we know these, niin aina välillä tarvitsee vähän muistutusta. Ja mitä sit vaikka floppais ja haluaa siksi vaihtaa? Ihmiset saattaa kaatua pyörällä ja olla ajamatta sen jälkeen. Mä tuossa, että mä kaaduin, mä en enää ikinä halua. Se kaatuminen oli pahempi kuin se, että mä osaisin sen kyvyn. Tai ihmiset eroo suhteista, joka ei toiminut, mutta silti haluaa rakkautta ja rakastaa ja vaikka siirtyy uuteen suhteeseen. Niin siinäkin tavallaan joku asia ei toiminut, floppas, mutta ei se tarkoita, että sä et voi silti niin kuin kokeilla uudestaan tai tavoitella jotain muuta. Se semmoinen niin kuin floppaaminen on myöskin jotenkin, että ihmiset pelkää sitä paljon. Pelkääkö siitä, että miltä se tuntuu itselle vai miltä se näyttää ulospäin? Siinä onkin se pähkinä. Musta tuntuu, että some on tietyllä tapaa meidän menestyksen mittari. Se, millä päätetään sitä kuluttaa, saattaa määritellä, millaiselta menestys näyttää meille. Tanssijana, jos joku tekee asioita X, Y, Z tai näyttää joltain tietyltä, niin se saattaa luoda sellaista kuvaa, että jotta mä saavutan, jotta mä teen tommosia juttuja tai tommosia juttuja, niin sit mä niin kuin I made it. Mutta sitten monesti niin kuin kuulee myöskin sitä, että ihmiset ei edes välttämättä tiedä, minkä takia tavoittelee jotain juttuja. Se on vaan se, että kun näkee sitä, on silleen, toi näyttää siistiltä, siksi mä haluan. Mutta siihen ei välttämättä edes löydy semmoista henkilökohtaista syytä. Tai ajatellaan, että jotta mä näytän tältä ja tältä, niin sitten mä menestyn esimerkiksi. Sitten mä mietin vaikka muusikoita, että tuossa niinku julkaisugeimista, mitä tälleen seuraa vierestä, että onko se sitten silleen, että jos ei pääse niinku sinne top 1 tai top 10, niin sitten floppas, vaikka se biisi olisi semmoinen, minkä takana seisoo ihan sikana ollut tosi innoissaan. Sitten vaikka TikTok-näyttökerrat, ulkonäkö, muiden parisuhteen kiilotus somessa, matkustelu YMS, että onko silleen, että jos mä saan tämän verran näyttökertoja, niin sitten tämä oli niinku hyvä video, koska somessa ihmiset, vaikka sanotaan, että sun koko For You-page on vaikka ihmisiä, kenellä on tämän ja tämän näköiset, niin kuin, tämän näköinen keho, niin tavallaan, että toi on se niin kuin sun tavoite sen takia, koska se on se, mitä sul tulee, tai mitä sä kulutat. Muiden parisuhteen kiillotus, mun mielestä on myös mielenkiintoista, niin kuin, että vaikka miten jaetaan jotain parisuhdet someen, niin usein siitäkin näytetään vaan ne semmoiset parhaat puolet. I don't blame you. En mäkään näytä mitään, niin kuin, silleen mäkin haluan pitää parisuhdetta yksityisenä tietyissä määrin, niin tavallaan se, että sitten voi helposti tulla semmoista vertailua, että mut kun somessa mä näen, että joidenkin kumppanit tekee sitä ja tätä ja tota, ja nyt kun mä en saa sitä, niin sitten sä et rakasta mua, tai mitä tahansa. Matkustelu esimerkiksi se, että jos niin pääsee, en mä tiedä, no joo. Mutta some on tietyllä tapaa mun mielestä semmoinen menestyksen mittari. On hyvä pysähtyä ja kysyä ja katsoa, mitä itse kuluttaa, miten haluaa menestyä ja onko näillä mitään korrelaatioa. Analysoikaa omaa feedia vaikka, mitä siellä on.
ja näkyykö siinä niin kuin jonkunlaista menestystä, sisäistä tai ulkoista. Sitten seuraava. Kenelle haluat menestyä? Tämäkin on nyt joku tämmöinen lista. Ulkoinen validaatio kautta motivaattori. Tuleeko painetta jostain? Onko koti? Onko joku nimetty unelma? Vaikka joskus sanoo, että musta tulee X. Niin sitten tuntuu, että se pitää viedä loppuun. Onko se menestyksen motivaattori? Miellyttäminen. Edelleen tämä saattaa olla jollekin läheisille auktoriteeteille. Esimerkiksi vaikka tuostakin mä oon joskus puhunut, että jotkut oppilaat kokee, että koska mä toimin vaikka semmoisena auktoriteettina, että sit jotenkin haluaisi niin kun olla vaikka mulle hyvä. Ja se on semmoinen, niin se voi olla joku alintajuntainen, että se ei välttämättä ole tosi tietoinen, ennen kuin sen saa niin kuin sanotettua. Niin se esimerkiksi että mä en haluaisi, niin kuin, että kukaan haluaisi niin kuin olla hyvä tai menestyä vaan sen takia, että sit näyttää vaikka mun silmissä paremmalta tai hyvältä tai mitä tahansa. Ei hyvän näköinen olkapää. Huomio. Onko menestyksen motivaattorina huomio ja mistä se kumpuaa? Musta tuntuu, että sitäkin voi tapahtua tosi paljon. Jos ei vaikka saanut huomioon lapsena, niin sit voi olla, että jos jollain taidollaan tai millä tahansa saa huomioon, niin se tuntuu hyvältä. Todistaminen. Itsensä todistaminen, mistä se kumpuaa, se on toinen kysymys. Ja ylpeys, jos on vaikka halu saada joku ylpeäksi susta. Tämä voi olla myös yhteiskuntaa, auktoriteetteja, perhettä, vanhempia, mitä tahansa. Sitten, johtuuko se menestyksen tavoittelu omista unelmista? Tsekkaa sun unelmien parasta ennen päivä. On tosi ok tajuta, että tämä, mistä mä oon koko ajan vaikka unelmoinut ja sanonut, että mä unelmoin, niin se ei itse asiassa enää resonoi. Tästä, niin mä kirjoitin, että tsekkaa parasta ennen päivä tasaisesti, mikä on syy. Ja tästä mä annan nyt quotein Ima Iduosa ja sanon mulle, shout out Ima, mä sanoin, että mulla on semmoinen niin kuin tarve lähteä laajentamaan jotenkin mun niin kuin uraa, myöskin tanssin ulkopuolelle, niin hän sanoi mulle, että voi olla useampi hyvin erilainen ammatti, jossa on sama kore. Usein se kore määrittää tekemisen tärkeyden. Et esimerkiksi, mun mielestä hän käytti esimerkkiä, että voi olla vaikka, että sulla on semmoinen, niin kuin, se kore on tehdä töitä nuorten kanssa. Ja sä voit olla vaikka jollain nuorisotalotöissä, sä voit opettaa nuorille tanssia, sä voit olla joku valmentaja, mitä tahansa. Että tavallaan sen saman koren ympärillä voi olla tosi moni erilainen ammatti. Niin se on se, mitä mä aloin itse miettiä, että okei, nyt mun pitää mennä sisään, mun pitää kysyä itseltä, että mikä on se mun kore ja niin kuin, mitä kaikkea mä voin sillä tehdä. Sitä mä tässä tutkin ATM. Kenellä haluat menestyä? Yhteiskunta. Mihin kannustetaan, mitä tuetaan, mistä leikataan, TMS. Se voi vaikuttaa. Ja jos saavutat ja menestyt, mutta tunnet tyhjyyttä sisällä, onko sillä väliä sinulle vai muille? Eli onko sillä menestyksellä väliä sinulle vai muille? Entäs jos tunnet itsesi täydeksi ilman mitallia, voitko olla onnellinen? Eli tarviiko, musta tuntuu, että on paljon erilaisia ihmisiä, joille niin kuin joku voi olla se, että ei sillä menestyksellä ole mitään väliä. Niin tämä, minkä mä itsekin kirjoitin, että jos tunnet itsesi täydeksi ilman mitallia kaulassa, voitko silti olla onnellinen? Mä koen tällä hetkellä, että voin. Muutama vuosi sitten voi olla, että olisin sanonut ei, koska mä en kokenut muunlaista onnea kuin onnistumisesta. Ihan hirveästi. En ollut onnellinen. Sitten yksi mun lempiasia. Anteeksi, tämä on mun ei-lempiasia todellakaan, koska kun puhutaan taistele tai pakene meiningistä, se ei ole mun lempiasia, mutta se on semmoinen, mitä yksi lempiasia opiskella tällä hetkellä. Välihörppy. Puoli tuntia mennyt kohta jo, mutta mä en voi tehdä tästä liian pitkää, koska mä en jaksa. Tässä on enää 1,5 sivua. Ja sitten joku loppuhepinät. Mutta taistele tai pakene. Mikä se on? Se on autonomisen hermoston käynnistämä fysiologinen hälytystila. Boom. Se valmistaa kehon välittömään fyysiseen toimintaan. Puolustaudu vaaralta tai pakene siltä. Jos ei ole tuttu konsepti, niin suosittelen opiskelemaan tai kiinnostuun tästä. Koska
Me varmaan kaikki koetaan tätä, tai siis koetaan, olettaisin, ja sitten on ihmisiä, jotka menee tuohon tilaan helpommin ja enemmän. Joo, mitä se on? Se on nopea hormoniryöppy, erityisesti adrenaliinia ja kortisolia. Sitten mä oon kirjoittanut tähän, että kiire, stressi, taloudelliset huolet ja ahdistus pitää kehoa ylivireystilassa ilman pakotarvetta. Eli tuommoiset asiat kuin kiire, stressi, taloudelliset huolet ja ahdistus pitää kehoa koko ajan siinä ylivireystilassa. Pitkittyessä, mitä se aiheuttaa? Unettomuutta, uupumusta, lihasjännitystä, päänsärkyä, vatsavaivoja, heikentynyttä vastustuskykyä. Boom! Sanotaanko näin, että jos toi olisi menukortissa, niin mä sanoisin, että mä vaihdan ravintolaa. Ei kiitos. Sitten amygdala, eli mantelitumake, on tärkeä osa aivojen tunteiden käsittelyn kannalta. Se on semmoinen 2 sentin pieni. Se osallistuu tunnemuistojen ja käyttäytymismallien säilyttämiseen muistissa. Se on myöskin aivojen pelkokeskus. Jos aivokuori ja harkinta ei ehdi mukaan, niin ihminen saattaa tehdä pelon mukaisia valintoja, mitä ei muuten tekisi. Pitkittynyt stressi voi saada mantelitumakkeen jatkuvaan hälytystilaan, jolloin aktivoituu normaaleistakin ärsykkeistä. Eli toi on mun mielestä mielenkiintoinen. Älkää ottako tätä nyt liian tieteellisenä faktana, koska again, mä vaan, I'm just doing this for me. Mutta mun mielestä myöskin Mel Robbins puhuu sen Let Them Theory-kirjassa siitä, on tuolla, siksi mä osan sinne, että kun sä meet tuohon taistele- ja pakennetilaan, niin sun päätösten teko vaihtaa aivoissa paikkaa, ja se menee tuonne mantelitumakkeeseen, joka on se hälytystila mesta, jolloin, jos miettii että puolustaudu vaaralta tai pakene sille, niin se kuulostaa siltä, että äkkiä pois, niin silloin helposti tekee semmoisia valintoja, mitkä on vaan semmoisia niin kuin äkillisiä, miten mä saan niin kuin, pääsen pakeneen tilanteesta tai pystyn tekemään tästä helpompaa tai mitä tahansa, mitä tuossa puhuttiin, pelonmukaisia valintoja, niin mun mielestä on hurjaa, että päivittäiset valinnat menee semmoisesta pelonmukaisesta valintojen tekemisestä. Osallistuu tunnemuistojen ja käyttäytymismallien säilyttämiseen. Tunnemuistot, mä koen, että siihen menee myöskin traumat, pelot, käyttäytymismallien säilyttäminen muistissa. Se on musta hurjaa, että silloin ei tehdä niinku semmoisia järkeviä valintoja, ja se on ihan niin kuin, se vaihtaa paikkaa aivoissa, jos mä nyt oikein ymmärrän. Sitten mä kirjoitin tähän, että varhaislapsuuden stressi tai vajavainen kiintymyssuhde hoivaajaan voi aiheuttaa muutoksia aivorakenteessa. Ahdistuneella henkilöllä voi olla yliherkkä mantelitumake. En ole käynyt tästä keskustelmassa kenenkään ammattilaisen kanssa, mutta mä veikkaan, että mulla on esimerkiksi yliherkkä mantelitumake. Koska toi taistele tai pakene, niin musta tuntuu, että mä elin monta vuotta siinä. Ja musta tuntuu, että mä niinku pelkäsin ihmisiä, mä pelkäsin tulevaa, mä pelkäsin menneisyyttä. Ja mä niinku, oli paljon pelkoa, ja sitten just se, että ei osaa sanoa ei, ja koska se ei sanominen pelottaa, ja jotenkin kaikki niin, fun. Joo. Taistele tai pakennetila. Perehtykää siihen, jos kiinnostaa. Ja miten sitä pystyy vähän niin kuin välttää. Mutta mun mielestä mä oon myöskin sitä mieltä, että tieto lisää turvaa. Sitten mä oon kirjoittanut tänne loppuun näin. Jos matka aiheuttaa enemmän tuhoa kuin lopputulos, iloa ja voittoa, onko matka maalin arvoinen? Katsotaan uudestaan. Jos matka aiheuttaa enemmän tuhoa kuin lopputulos, iloa ja voittoa, niin onko se matka sen maalin arvoinen? Tämä nyt yhdistän tuohon menestykseen. Että jos sä saat sen pokallin, mutta se matka on ihan hirveä, niin kuinka paljon sä haluat sen pokallin ja miksi? Miksi on hyvä kysymys. Ei no way, tää katkes nyt. Mä olin ihan maalissa. Okei, noniin. Tätä viimeinen lause. Jos matka ruokkii, opettaa ja antaa, mutta lopputulos on +/- lähdetkö matkalle? Eli jos se matka on tosi niin kuin ravitseva, mutta sitten kun sä pääset maaliin, niin siellä ei ole sitä pokaalia, niin lähdetkö sä tolle matkalle?
Mä mietin, kun mä käytin sanaa matka, että monet ihmiset lähtee matkoille, vaikka ulkomaille, ja niillä on se budjetti, ja ne on silleen, mulla on tämän verran rahaa, joka voi olla se pokali, tietyllä tapaa. Ja ne lähtee, ne on silleen, mä oon tosi ok, että kun mä tuun takaisin, niin tätä ei oo. Koska se matka on tärkeämpi. Sitten mä kirjoitin 2 lausetta, mihin mä en enää sit ikinä palannut, jotka oli epäonnistumisen pelko ja fear of letting go. Ja nämä on ilmeisesti semmoiset, mihin mä halusin palata myöhemmin, ja ehkä palankin myöhemmin. Mutta tässä oli mun ajatuksia menestyksestä, menestyksen tavoittelemisesta, miksi, kenelle. Sitten se, että sen uudelleen määritteleminen, tasapaino, miten se voi tehdä fiksusti, semmoisia niin kuin se top 10 lista, pystyykö niitä jotenkin suorittaa, saamaan niin kuin osaksi elämää, onko sun tavoitteilla parasta ennen päiväys edelleen voimassa, missä tilassa sä oot, kun sä tavoittelet sitä menestystä, onko se matka se maalin arvoinen vai teekö sitä sen matkan takia. Boom. Nyt mä ärsytään, kun tää katkes, koska mun ei olisi tarvinnut edaa tätä. Mä olisin voinut vaan laittaa tää yhtenä, nyt mun tää laittaa toi tonne perään. Se on näin pieni duuni, mutta mä ärsytään se, koska mä haluaisin elää helpompaa elämää. Ja vaikka se on noin pieni duuni, niin se olisi silti helpottanut mun elämää vähän. Kiva, jos kuuntelit. Ajattelin tehdä näitä lisää eri aiheista. Mua kiinnostaisi myöskin vaikka kertoa tuon mun urallinen tarina. Mä siis edelleen jatkan mun uraa, mutta mä tavoittelen tällä hetkellä haaveilen laajentamisesta, johon yhtenä osana mä koen, että liittyy tämmöinen niin kuin sanallinen ilmaisu. Mä en tiedä vielä, mitä mä teen sillä, mutta mä aloitan tällä. Joo, niin on paljon, mistä haluaisin puhua. Niin katsotaan. Mä en tiedä yhtään, tai tuskin tulee mitenkään tälleen, mikä toi on, tasaisesti. Mutta näitä tulee aina välillä. Jos nämä resonoi, kerro mulle, olisi kiva kuulla. Sain itse asiassa todella kauniin viestin tuosta ensimmäisestä videosta, ja se sai mut puskeen tekemään tämän toisen nyt vähän nopeammin kuin mitä ajattelin, vaikka tässä kestikin siis kauan, mutta se tuntuu hyvältä, jos kuulee, että ne resonoi. Jos on jotain tiettyä, mistä haluaisi kuulla, niin kuuntelen myöskin toiveita. Mutta nyt mä laitan nämä klipit näin yhteen. Ja laitan tämän heti YouTube. Kello on tällä hetkellä 14.43. Niin, en tiedä, katsotaan, koska tämä on ulkona. Mä otan tämän heti. Mä en mieti. Mä en kuuntele tätä itse perään. Mä vaan laitan. Boom. Koska ihan sama. Ihan sama. Joo. Ja sitten, mä lähden tänään vielä töihin. Mulla on vika työviikonloppu tavallaan. Ja sitten mulla alkaa ensi viikolla puoliksi loma. Ja sitten mulla alkaa loma, joka on yrittäjän loma. Eli semmonen, että tavallaan mulla ei ole mitään, mutta tavallaan mun pitäisi laittaa vaikka mitä. Koska pitää tehdä töitä. Joo, okei. Mä lopetan tähän. Kiva kun kuuntelit. Mä otan viimeisen hörpyn täältä. Cheers sulle, jos oot täällä kanssa. Kuuluupa hassu ääni. Okei. Rakkautta.